No niin, kuulkaa ihmiset, oikein hyvää. Nyt on perjantai. Perjantai päivää tässä. Päivälääkkeet on jo otettu. Niin nyt mä ajattelin, että kun on käyty siellä lähikaupassa taas ostamassa alennustuotteita, niin jotta saadaan testata, niin testataan. Onko nyt fiiniä? Niin testataanpas, onko nyt fiiniä sitten tässä jo. Anteeksi. Kattokaa, se puhuminen on vaikeeta. Joskus. Mulle ainakin. Niin. Ja tänään on Jupiterin päivä, sitä nyt ihastellaan sitten siinä yhdessä. Niin, tärkeetä on. Niin sit nyt lähdetään testailemaan tässä nyt sit tätä uutta kahvia tässä. Kun on alennustuotteet käyty ostamassa, niin voidaan tässä testata. Ja sitten esitellään taas vähän sitä korupuoltakin sitten myöskin tässä näin, että tehdään tämmönen ihan perinteinen testivideo haju- ja makutyyliin. Näitä on varmaan jo muutama nähty tässä kanavalla, niin ihan tällä mentaliteetilla, että hajustetaan ja makustetaan tää eläminen. Ja kohti hyvään ollaan menossa ehdottomasti. Ehdottomasti ollaan kohti hyvää menossa. Vaikka välillä olisikin vaikeeta, niin ollaan menossa kohti hyvää. Kohta koittaakin sitten taas munkin elämässäni hyvät ja mukavat ajat. Nyt tää on vähän tämmöstä odottelua tässä tämä eläminen nyt tässä vaiheessa, mutta odotetaan. Hyvää kannattaa odottaa. Siis semmonen sanonta, se pitää muuten oikeasti paikkansa. Hyvää kannattaa odottaa. Niin. Eli tästä näin nyt otetaan haju ja maku. Ensi suodattaja pussi sinne laitetaan ensiksi. Vähän mä oon huomannut, että vähän on ruvennut vähän kangistelee nuo sormet, kun mä pimputtelen tuota pianoa tossa, että pitäisi taas vähän lisätä sitä elämäänsä. Tullut turhan passiivista toimintaa ollut taas nämä pari viime päivää tässä, mutta kyllä tää tästä. Nämä on näitä vaiheita, kun ihmiset käyvät vaiheita, niin nämä on näitä vaiheita. Niin. Nyt voidaan sitten ottaa tästä tämä haju tästä tuotteesta, eli mikäs tuote meillä täällä nyt sit on testauksessa tänä päivänä jo hälytykset soivat. Tänä päivänä meillä on testissä Arvid Nordqvist onks tuo nyt mikä perkele, onks tuo nyt Yelektion. En mä tiedä. Mutta Reko Mörk Kraftvolle och Gryktik. Eli ilmeisesti tämmönen luontoystävällinen kahvituote on tässä minun kädessäni nyt. Niin otetaanpas tästä haju. Tää oli vähän kalliin puolesta. On otettu alennustuotteet liikkeestä, että saadaan tämä tuote tässä testattua. Oho, saadaanko tästä tätä nyt tämän päivän puolella auki tätä tuotepakkausta? No jopas jotakin. Mä en ihmiset saa tätä auki. Mun täytyy olla varovainen, ettei mene tärkeät työt likaseksi. Ei oo minun tekemää. Tää voi sit mietiskellä kenen tekemää on. No. Hei, mulla on vaikeuksia. Se ei voi varmaan tullut yllätyksenä kellekään, mut mulla on niinku tän tuotepaketin kanssa täällä vaikeuksia. No niin, nyt saatiin tää tuotepakkaus auki. Noi. Ja jonkun aikaa siinä meni, mut hyvä, kannattaa odottaa, pätee myös tässäkin tilanteessa sitten. Elikkä haistetaanpas.
ei tää nyt kyllä ihan välttämättä ole sitä, että tässä on taas tämä voimakas kahvimainen niinku se voimakas se kahvin pistävyyden haju tulee tässä tuotteessa. Annetaan tälle tuotteelle 3.5/5. Hajun puolesta siis. Nyt lapataan sitä tonne keittimeen. Pistetään 4 tähän. Neljä kappaletta lusikoita pistetään. Katsotaan, onko mä löfsperkkimies vai oleks mä... Mikä Nordqvist tämä nyt sit onkaan ikinä, niin... Se nähdään hyvin pian. Noin lähti pärähti siitä mokkameisteri käyntiin. Hetki pieni vaan tarvitsee, mun tarvii saada vitamiinit. Kirja. Sanotaan näin. Oisko tänään se kirjapäivä? Oisko viimeinkin tänään se kirjapäivä? Ettei nyt vallan jää kesken hei lukemiset. Se on tosi terveellistä ihmiselle semmonen lukemistouhuharrastus. Eli omega 3. D3. Sinkki ja seleeni. Eli niin kuin mä just yhden videon totesin, että myös tämmösiä pillereitä välillä, että lääkitään pää ja lääkitään keho. Lääkinnällisesti lääkitty, niin voidaankin keskustella, että mikä tässä ranteessa on. Eli kyseessä on Thorin vasara. Ja sit siellä on semmonen riimu kuin Fehur. Ei siitä riimusta sen enempää, kun mun sattui itse asiassa olemaan semmoset korviksekki, mutta esitellään ne sit myöhemmin. Mä kerron sit siitä vehuririimusta erillisellä videolla. Tässä on Thorin vasara, ja kuten kuulette, niin... Näin. Ei on ihan... metallia. Ja tämän on antanut mulle mun suosikkihoitsuni. Eli hänen antejaan sitten tämä rannekoru. Pitää kai välillä korvatkin tarkistaa, että korva on kunnossa, että kuulee hyvin. Joo, se on Fehur se. Ja sit katsotaan lisää koruja sit jonain. Fehur Ektori Vasara. Mä olen näköjään ihan vähän kujalla taas, että sori siitä tosiaan.
vähän on mies kujalla taas, mutta tehdään näitä videoita, niin näkee sit ihmiset, kun se on erilainen eri päivinä. Et on nimensä mukainen ja on häiriöt, mistä on keskusteltu. Ja totuus ei unohdu kuppi esiin. Noi. Vähän on, hajut on kyllä nyt semmoset, että onko tää tuote nyt oikeesti se 7 euroa sitten niinku makunsakin puolesta. Niin. Elikkä tämmönen tapaus. Näin. Sitten. Joo, kyllä se haju on vähän semmonen tietynlainen, että ei nyt välttämättä sit ihan minun kahvini ole. Mut ei nyt etukäteen tuomita tätä, vaan pistetään suuhun ennen kuin tuomitaan. Haisee nuotiolta. Onpa erikoinen. Ihan nuotiolta haisee. Semmonen nuotiomainen haju. Eli onko se, laskeeko se nyt sit 3 se haju? Nyt taitaa ehkä olla ihan 3. Ei sen puolella, että olisiko nuotion hajussa mitään vikaa, mutta ei se välttämättä kahvikupissa kuulu olla se nuotion haju. Ruvetaan sit maistelemaan. Jaha. Mun on vaikeata nyt niinku päättää, kun mun täytyy saada kunnon kulaus tätä naamaa, niin mä voin päättää, mut otetaan ensin tämmösiä hörppyjä tästä tälläi ilman maitoa ja sit vielä maidon kanssa, niin sit mä annan lopullisen tuomion. Ei tää nyt nuotiolta maistu, ei tää nyt oikein maistu, ei tää liian vahvalta maistu, että se on se haju. Haju oli vähän semmonen tietynlainen, mutta ei tää nyt pahaakaan ole. Ei tää ollenkaan niinku pahaakaan ole. Että mä juon sen. Helposti voisin juoda tämän tuotteen ilman maitoakin, mutta laitetaan maito, niin päästään arvostelemaan lisää. Toki täytyy ottaa huomioon se, että mä laitoin tähän tätä tuotetta aika paljon tonne keittimeen, kun mulla on aina tapana laittaa. Mulla on tapana laittaa aika paljon näitä puruja tonne keittimään, koska mä tykkään saada kofeiinia päähäni. Joo, mä olen tullut päätökseen, niin ei maistu mitkään. Okei, eli tämän tuotepakkauksen sisällön arvosanaksi annan hajulle annan 3/5 ja mauksi annan 4/5. Riippuu tilanteesta, voi olla myös 3.5/5. Ja saattaa ehkä olla enemmänkin, jos purujen suhde on parempi kuin minulla. Ja se jäi kunnolla sulkematta se kahvipaketti, koska mulla on tuo toinen löfstperkki menossa tuolla, niin nyt kävi näin. Mut joo,
Thorin Vasara, eli taas näitä viikinkijuttuja. Viikinkijuttuja sitten ja... Ja koitetaan, jos tänään vielä lueskeltais jotain, tai esiteltäis jotain, tai katsottais jotain. Et katsotaan, kun kyllä työttömällä eläkeläisellä videoita on aikaa kuvata, ei se siitä ole kiinni. Pihallakin olisi suunnitelmissa kuvata jonkinnäköistä videoostia, kun munhan piti Erejormailla ja kaikki aina piti. Mutta kun pitäisi oikeasti tehdä näitä asioita, pitäisi. Mutta kyllä ne vielä tehdään. Kyllä ne tehdään vielä ne asiat. Kun tässä koko ajan kehitytään ja parannutaan. Tää on nelosen tavaraa. Ihan okei maidon kanssa. Ja ilmankin. Mut joo, mulla on nyt vähän menee vähän hitaalla. Hitaalla menee vähän, et mä en oikein tiedä mikä on. Että kai se kaipuu. Kaipuu varmaan. Ja odottelu. Sitten pitäis vähän maalaillakin jotain. Pitäis. Mut ihan oikeesti. Mut hei, katsotaan mitä keksitään vielä tänään täks päiväksi, että katsotaan mitä tulee. Tuli jo ihan varmaan ihan kiva kappale, se kannattaa kuunnella jos jotakin kiinnostaa ja joku jaksaa. Ja tuli soitettua se Dreaming pianolla huomattavasti paremmin mitä mä edeltävänä kertana sen soitin. Ja nyt sitten tämä Jonnin joutava paasaamisvideo ja makuvideo, mutta tärkeitä asioita. Mut joo, kahvitellaan nyt tässä sitten ihmiset mä aina sanon, että jos on vaikeeta, niin koittakaa jaksaa. Kyllä ne hyvät ajat koittavat ja hyviä päiviä tulee olemaan, mutta täytyy vaan uskoa, että se on siinä asenteessa kans. Täytyy vaan koittaa jaksaa, hei uskoa. Sitä ei saa menettää sitä uskoa. Munkin kaltaiselle ihmiselle on niin paljon hyvää viime aikoina tapahtunut, ettei sitä voisi uskoakaan. Niin älkää menettäkö mitään uskoa koskaan ikinä. Hyvää perjantaita kaikille.